%66 nuorista tahtoo vähentää kulutusta, mutta vaan 42% oikeesti tekee niin. Eli sinä pystyt vaikuttamaan, tuleeks pandat elämään vai kuolemaan. Ja me tultiin kertomaan, miten luontoa huolletaan. Sanna-Mari! Tässä on 5 lasten ehdotusta, miten ne suojelee luontoa. 1. Ei saa roskata. Sulje TV, kun sitä ei katsota. Valot kiinni, kun niitä ei tarvita. Kohtele elämiä niin, et niitä ei harmita. Älä tuhlaa paperia. Ei! Älä tuhlaa paperia! Kierrätys. Juu! Lajittelu. Juu! Näin maapallomme pelastuu. Sä oot se, joka niitä kasvattaa. Ympäristöystävällisyyttä opettaa. Sä oot se, joka pystyy vaikuttamaan. Miten Suomen lapset säästää luontoa. Sä oot se, joka niitä kasvattaa. Ympäristöystävällisyyttä opettaa. Sä oot se, joka pystyy vaikuttamaan. Miten Suomen lapset säästää luontoa. Bussi tai pyörä, auton tilalla, ettei meidän luonto mene enempää pilalla. Ota sen verran ruokaa lautasella, ettei loppu ja syötetä roskiksella. Kertakäyttöastiat ja tölkit kartonkiin ja sampopullot, kaikki muovit laita muovipakkauksiin. Tölkit, foliot ja maalipurkit metalliin. Lamput, tussit, vaipat, peilit, mukit sekajätteisiin. Kierrätys. Juu! Lajittelu. Juu! Näin maapallomme pelastuu. Sä oot se, joka niitä kasvattaa. Ympäristöystävällisyyttä opettaa. Sä oot se, joka pystyy vaikuttamaan. Miten Suomen lapset säästää luontoa. Tunne, tieto ja toiminta. Mitähän ne oikein tarkoittaa? Tunne. Sun asenne vaikuttaa, tästä ei silti ahdistua saa. Ympäristöpsykologia. Lapsille täytyy opettaa. Paljon virhetietoja ympäristökasvatuksesta. Kestävä kehitys kouluissa, lisätietoja ja mahdollisuuksia. Toimi ja tee, oppi ajattelee, ekologisesti luontoa suojelee. Toiveajattelu ei johda toimimiseen. Pikapuita pitkin tulevaisuuteen. Tieto ja toiminta, Kohta saatte niistä lisää infoa. Sitä hoivaa, jota rakastaa. Sitä hoivaa, jota rakastaa. Sitä hoivaa, jota rakastaa. Sitä hoivaa, jota rakastaa. Sä oot se, joka niitä kasvattaa. Ympäristöystävällisyyttä opettaa. Sä oot se, joka pystyy vaikuttamaan. Miten Suomen lapset säästää luontoa. Sä oot se, joka niitä kasvattaa. Ympäristöystävällisyyttä opettaa. Sä oot se, joka pystyy vaikuttamaan. Miten Suomen lapset säästää luontoa. Ei, nyt pitää hiljaista. Väsyy.